Elikäs taas tulee tästä uutta jaksoa. Ja mä kirjoitin ton väärin, mä tiedän. En huomannut sitä ennemmin. Mut muistakaa tykätä ja tilata ja kaikkea sellaista. Pistä vähän tuoliin paremmin, mut Faraan kuin vähemmän. Kuva Faraan koska. Minä tänne. Miksiköhän näin ottaa nää aiempaa? Jep. Täältä ruoka. Otan tosta jotain joku vielä ruokaa. Tai nälkä. Tosta tollasin. Onks tässä joku semmonen? Joo, vedetään muutama nälästä. Nämä. Ai tämmönen. Tän toikin. Tän toikin. Tommonenkin. Tän tommonenkin. Joo. Ja mä vaan kokeilen näitä kamoja. Vittu saa mitään riko. Joo. Joo, otetaan nyt nää helvetti. Vähän ei mitään huijaraa ei ole. Juffaan kun me voidaan kyllä hakea taas.